Moikka! Mun nimeni on Amanda. Ja mä olen Turussa täällä Diakonia ammattikorkeakoulun entinen opiskelija, eli alumni. Ja mä olen tosiaan viittomakielen tulkki. No, oli aika selkeää valita Diak-opiskelupaikaksi, että en oikeastaan edes miettinyt mitään muita ammattikorkeakouluvaihtoehtoja silloin. Se oli aika lähellä mun entistä kotipaikkaa ja tuntui, että pääkaupunkiseudulle en halua lähteä. No sen takia, että siellä oli semmoinen ala, mikä mua kiinnosti opiskella ja oli lähellä sydäntä tietysti. Ja mulla on aika vahva viittomakielinen tausta itsellä, että on viittomakielistä perheestä ja aina viittonut pienestä pitäen, niin sitten ei ollut ehkä ihan itsestään selvää kuitenkaan, että hei, mä haluan just tulkiksi, mutta oli se ehkä jossakin mielen sopukoissa ollut pitkään ja sitten lukion jälkeen, etenkin muutaman välivuoden jälkeen sitten tuntui, että jotenkin vanhempien kanssa tuli puhetta, että no, olisiko susta tulkiksi, ja mä ajattelin ensin, että no ei missään nimessä, mutta kyllä sitten vaan hain kouluun ja pääsin ja ei mennyt kauaakaan, kun tuntui, että tämä on just se mun juttu. Et ihanaa päästä käyttämään omaa äidinkieltä myös työssä ihan joka päivä, että mikä voiskaan olla parempaa. No, valmistumisen jälkeen heti aloitin tulkintyöt ihan muutaman päivän päästä siitä, kun valmistuin. Ja olin yhdessä tulkkifirmassa töissä. Ja siitä semmoinen puoli vuotta, 7 kuukautta sen jälkeen aloitin sitten tulkkiyrittäjänä. Mulla on Amsign tulkkauspalvelua tarjoava yritys ja siinä toimin yksin yksityisyrittäjänä ja teen sitten Kelan vammaisten tulkkauspalvelulle tulkintöitä ja muillekin tahoille, että kaikenlaista on tullut opittua ja tehtyä, mutta tavallaan tuntuu, että opiskeluista on kauhean pitkä aika mennyt, mutta sitten taas toisaalta tuntuu, että vastahan mä valmistuin. Opinnot antoi tosi paljon, jotenkin koko sen tietotaidon tavallaan siihen omassa ammatissa toimimiseen, että vaikka osasi jo viittoa, kun opinnot alkoi ja jotenkin vielä äidinkielenä viittoa, niin tuntui, että mitä mä täällä on tekemässä ja tavallaan, että jonkun aikaa kesti ehkä sisäistää se, että mitä tulkin työ on. Että kyllä ne antoi sen valmiuden ja tiedon toimia tulkkina ja kääntäjänä ihan siinä ammatissa, että todella semmoisen ammattitaitoisen ja varmaan pohjan ainakin sai. Ja toki myös sitten jälkikäteen ajateltuna yrittäjyyteen antoi tosi paljon, että jos ei tiettyjä opintoja olisi Diakissa käyty, niin en varmastikaan olisi yrittäjä tänä päivänä. Että kyllä antoi tosi paljon. No, lempipaikkoja on monta, mutta kyllä ylipäätään keskustan alue ja tämä Kupittaan puisto on yksi lempparipaikka, että tänne on kiva tulla ystäväporukalla hengailemaan ja kesällä etenkin. Ihan mahtava kesäkaupunki. No, itse tulin tänne opiskelemaan ihan ummikkona. Ei ollut Turku mitenkään tuttu paikka, että tämä on loppupeleissä aika helppo kaupunki, sopivan kokoinen, ei ole liian iso, mutta kuitenkin semmoista ison kaupungin tuntua. Sanoisin, että täällä on kaikki mahdollisuudet tehdä ihan mitä vaan. Ja tosi käytännönläheisesti ja jotenkin täällä on helppo verkostoitua. Ja itse ainakin opiskeluiden jälkeen sitten just yrityksen perustamisen myötä niin ei mulla ole mitään kaipuuta täältä pois. Että tänne oli helppo jäädä.